Timo, hei. Joo, Pistätkö sen projektorin pyöriin? pyörii. No, Mistä noita karvoja tulee? Tässä on taas linssissä yksi. en tiedä. Punainen karvo. Jonkin harva. Se on sun munakarvo. Eikä oo, toi on kainaloka. Toi on sun munakarvo. Puhalla pois. Hyvää iltaa. Suomalainen rekka-autoilija Reino Laakso on ajautunut avoimeen konfliktiin Luxemburgin raja-asemalla. Täydessä porkkanalastissa olleen rekan pääsy maahan evättiin tullimiesten toimesta Laakson mukaan liian heppoisin perustein. Onko teille luksemburilaiselle kunnan porkkanoita? Assa aivan niissä, Assa vaine! Tässä on auton paperit. Assa! Auton paperit. Ja tässä on... Smutsikauto! No perhana. Sain! Nimittäin 20 vuotta mäkin on tehnyt näitä hommia ja yhden asian on oppinut nimittäin. Pariksen Anna. Jos Luxemburgiin pitää viedä porkkanoita, niin mä vien ne sieltä. Niin vain! Ausländer! Laakson lukuisiin yhteydenottoyrityksiin on Luxemburgin hallitus suhtautunut lähinnä olankohautuksiin. Se pitää sillä tavalla, että voitte pitää ne porkkanat, mutta ei se sitä tarkoita, että mä vielä... Suomen EU-komissaari Erkki Liikanen paheksuu sekä Laakson että Luxemburgin hallituksen toimia. Ich glaube, ich muss mit diesem Node meine Arsch gestrieben. Luxemburgilaiset ministerit ovat suorittaneet suomalaisuutta häpäiseviä rituaaleja. Klaus! Guck mal! Gut gemacht! Suomen hallitus on antanut Luxemburgin hallitukselle uhkavaateen, jollei rienaus lopu, uhkaa Suomi salaisilla jatkotoimilla. Esa. Yöperho on koteloitunut. Kettu uittaa. Kuulkaa, se on nyt parasta, että tytöt lähtee kotiin. Mitä? Mä en saanut vielä mitään. Ja Dari kanssa. Suomen EU-komissaari Liikanen paheksuu sekä Laakson että Luxemburgin Annatko sä Pirjoni pihdit sieltä? Liikasen mukaan Laakso on No ja auki. No, jo nyt on. Säätänä Auki. totesi Auki. haastattelussa. Kariluoto. Yöperho on koteloitunut. Rusakko kuittaa. Ilmo, silloin on puhelu. Ilmo. Ilves kuittaa. Tuon äiti lähti. Voi hyvänen aika. Tätä se ties, kun minulla pakaroo kutin suomua niin hirveästi. Poika lähtee sattaa. Ilmo, mä toin sinulle evästävä. Voi sua äiti. Älä sä musta murehdi. Kyllä mä itsestäni huolen pidän. Mä tuun heinätöihin jo takaisin. Niin se sanoi isä äsken, eikä lähtenyt kuin maitotonkia viemään sille tielle. Ja... Ilmo. Kapteeni Rantanen, Pukunne on saapunut Vetulasta. Lepo. Kettu. Paikalla. Rusakko. Paikalla. Ilves. Paikalla. Tupakkamies on aina tupakkamies.
Tehtävänne. Iskette vihollisen elävään ja materiaaliseen voimaan kaikkialla sen hallitsemilla alueilla. Tämä hiirenpaska tässä on Luxemburg. Noin Forssan kokoinen alue. Ja tietäkää, että tälläkin hetkellä siellä vittuillaan meille ankarasti. Se on loppu! Tehtävä suoritetaan nopeasti ja tehokkaasti, joka jälkeen poistutte alueelta oman harkintanne mukaan. Ilmavoimat kuljettavat teidät vihollisen ilmatilaan kello 19.30 aukeavat laskuvarjot. Onko kysyttävää? Tarkistakaa kellot. Poistukaa! Ja muistakaa! Talan paskalukset soittivat tännekin ja haukkuvat homoksi! Vaikka minä homo olisikin, ei minulle sitä itselle tarvitse kertoa! Olisi meeli! Voi Jumala vieto! Saatavat sen kalliisi kävisen! Toinen naurittella kotkoon mulla! Suomi pojalle ei vittuilla saupan! Valmistautukaa hyppäämään 30 sekunnin kuluttua. Luxemburgissa sää on kaunis, mutta puolipilvinen. Kapteeni Rantala miehistöineen toivottaa teille onnistunutta hyppyä. Tärkeintä on se, että meitä ei huomattu. Se on pelkästään etu. Täytyy kaivautua! Ja nopeasti. Sivusta! Älä muistuta, kyllä mä tonttini hoidan. Mä tiedän. Tää on aika rallia. Ei kuulkaa pojat, ralli on jotain aivan muuta. Taas ostamme jotain 50 renkaa tästä hermosta. Stefa laittaa, niin se on jämpti. Niin aina. Nyt on saatana kiire. Niin aina. On täällä hauskaa viettää ratsiaa. On ilo antaa sulle sakkoja. Tutka sut pysäyttää, mitä se virkistää. On tässä sun matkas pää. On kiva puhalluttaa juoppoja. Me oomme teidän sinivuokkoja. Ilves saan irroittaa, meitä se virvoittaa. Jos kortin saan hoivattaa.
Sakkoja, sakkoja, isoja sakkoja, emme me vihtaile ilosta, annamme sakkoja, sakkoja, kaikille sakkoja, omasi tunnoltamaan. Hei jätkät, kuuluuks tää? Kuuletteko te? Kyllä kuuluu. Aika kylmät täällä on. Joo, Ruvetaanko vaihtaa? ihan kohta. Vaihdetaan jo. Ihan kohta. Hei jätkät, nyt sieltä tulee joku 96 ainakin. 600, se on kai punainen. Ai. Mihinkäs helvetin ralliista ollaan menossa? Pohjola-ralliin. Punainen, Kohpeukkanen, OKR 420, Lapsi huutaa autossa. Vapauttakaa Lapsi. Hyvää rallia sulle. No tytöt, EK4 jälkeen hotellissa vähän. Sä oot ihan hirveä. Morjes. Täälläkö sopii ilmoittautua? Voi vittu, mä oon syönyt 4 päivää kaalilaatikkoa, mulla kiertää mahassa. Luokituistodistus ja lisenssi. A-ryhmä. Ei sulla ois hiilitabletteja, mun on vaattaa sekas. Ei oo, mutta rektaalivoidetta löytyy täystuubi. Nää on kunnossa, hyvää rallia sulle. Kiitos. Se jotain hässäkää. Ei. No mitäs? Mä vähän kattelin noita muita talleja. No mitä niistä? Ne on ihan pellejä. Niin on. Ja 35 kertaa Team Moitio Lampi 5, Lomberg. 4, 3, 2, 1, aja! Voi perjänä. Auto pois, lähtö lavalta. Poisio! No. 3 päälle! Kytkin pohjaa, kun auto liikkuu, niin kytkin ylös! Kytkin! Jarru! Oikein eri nopea, vasen eri nopea. 75 oikein täysillä. Yli 50 nyppy, oikein nopea. Missä me on? Penkan pohja oikein täysillä, vasen alas, ylös, vasen täysillä, eteen eri nopea. Vasemmalle nopea. Tää kaiken kaikkiaan helvetin mutkainen tie, et vetelee ihan omiaan. Mä voisin vetää yhden savukkeen tähän väliin, jos sopii. Hei, Stefan, keppu katke! Uutta tilalle Stefa laittaa. Jätetään. Ja se on jää. Hei, kytkin meni, ohjaako välillä? Hei, ohjaako? Oikealle. Vasemmalle. Stefa! Uutta itsekin käy tietää, että mistä mennä. Stefa laittaa. Se on jämki. Hei, lupakka puros! Stefa! Hei, pekki palaa! Stefa hoitaa! Suljetaan! Vahtoo muni! Noniin, Paloko munat? Maria Paaros. Hyvän näköistä. Oikein nopea, 100. Oikein alas, vaseneen täysillä. Todella nolo sanoo, mutta... Totta
kai sä nyt kusella voi käydä. No niin. Vappujuoma on. Sehän on Sima. Sima. Sorry. Ei mitään. It's been a very difficult and hard race. We had some troubles with tires in the beginning of the race, but the team is working very fine, and I'm drinking and fucking all the time. And I heard that Carlos is coming very strong, but anyway, I think that if I try my best, we're gonna win this race. Tomorrow, of course, I'm gonna have a lot of troubles because I'm gonna have a fucking hangover and some other diseases, but I think that anyway, it's gonna be alright. Joo, ei tässä pojat mitään hätää, että me ollaan vajaat 5 mintsaa perässä toiseksi viimeisestä. Mä pistän huomenna 20 isommat suuttimet, niin me ollaan varmaan palkintokorokkeella. Se on hienoa, kun tiimi toimii ja saadaan palautetta. Joo, meillä on ollut tänään hyvää vääntöä. Me tullaan kurveihin lujaa ja aggressiivisesti. Mutta sieltä pitää päästä pois. Lampinen, sun pitää pystyä tiukempaan kartanlukuun. Se on hienoa, kun tiimi toimii ja saadaan palautetta. Ja sitä pitää antaa teille. Mitä luulette, mitä noi muut tallit tekee? Ne antaa palautetta kans kuskeille. Se ei riitä, että me synnytään voittajiksi, vaan meidän pitää hioa se timatti. Tiedäksä? Joo. Tultiinko me tänne häviää vai voittaa? Tultiin. Lampinen. Joo. Mes varaan nyt ne hotellihuoneet, että päästään nukkumaan pikkuhiljaa. Anna rahaa. Miten rahaa? Anna rahaa. Ota tuolta sponsorikassasta. Mistä sponsorikassasta? No siis tää autohan on täynnä tarroja, siis sä oot myynyt mainostilasi. Lampinen, kerros mulle mitä on sponsorointi. Sponsorointi? Niin. Sponsorointi on eräänlaista nykyaikaista markkinointia, jossa urheilija tai joku muu hankkii tarroja tai kangasmerkkejä. Just joo. Älä nyt vaan väitä, että sä oot antanut laittaa ilmaisiksi nämä tarrat tähän autoon. Ei, kyllä mä niistä maksoin. Hei, pääasia on, että tiimi toimii, eiks niin? Mä menen nyt kuselle. Sen jälkeen otetaan vielä yhdet varvit. Sitten lähdetään koko porukka ravintolaan syömään lammasta. No ne pojat nukku sitten autossa yönsä. Eihän ne ollut siitä millänsäkään. Niinhän ne oli ruukannut ennenkin tehdä. Katsos kehveliä, me taidetaan olla viimeisiä heti aamulla. Sitä paitsi ne luotti siihen mekaanikkoonsa niinku kivimuuriin. Se kun tunsi sen munasaapin niinku oman äitensä. Mulla on itsellä ollut 99. Mutta sehän on eri. Mä sen tiedän. Sitä mekaanikolta nimittäin ei konstit loppunut. Näin on. Jää muuten avaimet sisään. Sitä toista olisi tarvinnut. Stefan hoitaa, niin se on jämpti. Anna olla. Täällä toi välimatka kiristyy, nimittäin mä kaadan sulle pois jo nitrootankki. Kiitos.
Joo, tämmöiseen kevyempään koriin laitetaan vähän leveämmät kumpit. 50 täyttä ylös, 100, nyt täyttä vasen, hidas risteys, 50 oikee elinopea aukee. Täysillä 50 nypyn yli. Oikea nopea, 100 atas, kaikki on. Mitä sä? Välisyöt, kaikki on atas, kaikki on. Hirvi välisyöt. Ja mitä? Jaha, tämähän on selkeä etulyöntiasema meille. Ylimääräinen paino pois. Stefa lähtee. Ei saatana varmaan sieltä enää tuu. Ei ne sieltä enää tuotetaan rätti alas ja lähdetään kotiin päin. Tää hyvää muija on laittanut perunoista tänään. Voi vittu, meillä on taas kuitenkin tillilihaa. Varastakaa, nyt mennään yhdessä maaliin. Rupee olemaan melko sama, mennäänkö yhdessä vai erikseen. Stefa hoitaa, niin se on jämpti. Joo, se on jämpti. Oi. Hei, tule! Niin tuleekin. Mennään tuonne mun asuntovaunuun kattoon Cindy Crawford-video. Mä pidän itteni sillä kunnossa. Nyt loppu on tulpien vaihto ja öljyssä puljailu. A8-luku oli paska homma, sitä koskaan en oppinut. Ei vähempää voisi kiinnostaa, alko kaasuttelu mua ketuttaa. Nyt ohi on kurvailu, lopu pirulta irvailu. Ei tarvita, ei me tiiviä tallia. Ei oteta, ei me vatasesta mallia. Ei nahkapuku purista pallia, tää on taivallista rallia. Ei tarvita, ei me tiiviä tallia. Ei oteta, ei me vatasesta mallia. Ei nahkapuku purista pallia, tää on taivallista rallia. Osaako sinä oikein välillä? Mulla on nyt perkele silmät päässä. Niin, 2. Ja 3 perseessä. Sehän meinaa rynniä ihan tosissaan. Pääsi siitä saadaan hiljenee. No niin, tervetuloa Korsun vihkiäisiin. Täällä on joku hääppä. No, tässä on ammus- ja tarvikevarasto. Joo. Vasemmalla, luonnollisesti oven vieressä, asepeli. Mä oon valinnut 1,5 metriä betonia tähän päälle, että täällä on mukava kölpe. Mä ajattelin, että jos Kari nukkuis tässä. Tossa on liesi, antaa polttaa kun sinä persettä, se on kuuma. Kenen kanssa radio toi on?
Ja radio. Niin. No, täällä on kaikista pyhistä pyhin. Ruokailutila. Mä ajattelin, että Ilmo, jos sä nukkuisit tossa, niin mä voin nukkua tuolla nurkassa. Onhan tää kauhean käytännöllinen, mutta on tää aika tavanomainen. Tämmöisiä paskahuusejahan on ollut 50 vuotta. Mutta eihän tää on vielä valmiskaan. Vai mitä, Esa? Ei. Mä valmistin teille siikaa ruuaksi. Mä tykkää yhtään kalasta. Kotoa käskettiin sanoa, että mäkin on vähän allerginen kala. No, mä kuitenkin tein se parin kaupunkilaispojan reseptin mukaan. Munasillaan, kohta kaikki on munasillaan, munasillaan. Erittäin hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa seuraamaan videoilmaa Munasillaan. Studion joukkueenamme jo 5. viikkoa veljekset Kulkerisson, Kille ja Kalle. Ja heidän haastajanaan tänään mies, jolta ei todellakaan mene kusisukkaan, herra Jortikka. Herra Jortikka, mikä sai teidät osallistumaan tähän meidän ohjelmaamme? No en mä itse olis tänne tainnut lähteä, mutta Mulkvistin Pete meidät naapuristani ilmoitti. Oikein kivasti tehty Peteltä. Mitä harrastatte? No pääasiassa grafiikkaa. Minkä sortin grafiikkaa? Pornografiikkaa. Ihana harrastus ja sitten itse asiaan, eli kysymykseen, joka kuuluu. Kuka oli ensimmäinen henkilö, joka esiintyi Valkokankaalla alasti? Herra Jortikalla on vastaus. Buster Keaton. Väärä vastaus! Sukkaa pois! Mua hävettää noiden puolesta. Niin muakin. Jalokala, ui raukeana haaviini. Ajatuksissani tuore suolattu lohi, loimulohi, savulohi, lohi, hillostetut lohenevät ja tietenkin lohikeitto. Heikki, tämä Pentti Ahvanaisen runo on varmasti koettua elämää, mutta voisiko se olla todellisuutta myös meille tavallisille kalamiehille? Kyllä vain, Timo. Jo tuhannet kalastajat ympäri maailmaa luottavat tähän uuteen keksintöön ja nyt se on meillä Suomessa. Catch a fish. Uskomaton viehe. Siihen tarttuvat kaikki kalat niin suolaisessa kuin makeassakin vedessä. Se perkaa kalat ilman ja valehtelee tarvittaessa ankarasti. Kädenkääntössä Catch a Fish valmistaa kala-aterian, pilkkoo puut, täyttää veroilmoituksesi. Meitin ihan sama. Elämäni on muuttunut totaalisesti Catch a Fishin jälkeen. Yöpakkaset makuuhuoneessa ovat historiaa. Minulla on uusi vaimo, joka myös kalastaa Catch a Fishillä. Totta Mooses. Tiedätkö sä tilata Catch a Fish vieheitä? Catch a Fish, vain TV-marketista. Joo. Reilusti. Reilusti 16. Parikymmentä pistetään. Joo. Laitetaan tästä pojille hyvä urheiluauto. Tarvittaisiin sellainen auto, millä pääsisi vähän vaikeammissakin olosuhteissa. Siis maastoauto. Täällä meillä onkin markkinoiden ylivoimaisin malli, mutta tämä valitettavasti maksaa. Ei se mitään meitä. Tällainen rengas rupeaa sutimaan. Ei välttämättä, koska tämä on neliveto. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikki pyörät vetävät. 4 pyörää. Mutta onks tää hyvä? Ei ainoastaan hyvä, vaan tämä on paras. Otetaan tää. Talvikiekot. Ja loppusumma lisävarusteineen käteissuorituksena on 499 499 markkaa. Kiitos. No niin, sieltä puuttuu vielä 1000 markkaa. Kiitos. No niin, pojille venettä. Joo, uisteluvene. No niin. Tässä markkinoiden ylivoimaisin, joskaan ei halvin peli. Joo, ei se mitään meinaa, mutta onko se hyvä? Tää on paras. Otetaan tää. No niin, mennäs kattoo siihen oikein kun on kone vielä, niin minne päin? Seis. Tässä olisi nyt tää kone. Mutta eikö uisteluveneissä ole yleensä 2 moottoria? Ei välttämättä. Nelitahti ei tukehdu pienilläkään kierroksilla. No se tulee varmaan halvemmaksi. Ei välttämättä. No ei se mitään meinaa. Onko se hyvä? Tää on paras. Otetaan tää. No niin, mennään kattoo tarvikkeita. Joo, 499 070 p. Niin se mun tuli mieleen, että miten me sen vene saadaan sinne rantaan. Trailerilla. Otetaan sellainen. No niin. Tästä puuttuu 1 000.
Tulee varmaan lämmin päivä. Mä taidan ottaa ilman paitaa aurinkoon. Saanko mä rasvata sun selä? Joo, se olisi mukavaa. Se on mukavaa. Hei. Mikä toi kivikasa on? Mä en tiedä. Mä sinut rannalla silloin näin, ja kohta käytiin me käsikkäin. Ja näin se käy. Äijä! Hei äijä! Luuletko saavas kalaa? Hyvin tää kulkee. Tää on paras. Niin on. Manu! Joo. Voitais heitellä tässä? Laskit vankkurit. Ja me tietysti voidaan uistellakin. Maksako nää paljon? No maksu. Ei se mitään. Voi saapa. No. Toi Mao Tse-tung kiskoo ihan Simona kala. Näin on. Voi jumalauta. Tänne. Tuolla on toi venemyyjä. Näytä. Se on lumunpoja. Niin näyttää olla. Eiköhän me vaan uistella. Viimeinen catch-fish. Ei täältä mitään tuu. Hei. Mitä? Se on kala. Ota haavi. Ota, ota haavi. Oi, se on siinä. Vedä. Toi vetää. Toi vetää. Kela. Joo. Pistäkö vastaan? Joo, kala. Toi iso. Siihen tulee. Mikä se on? Haavikas nyt. Mikä se on? Oi. Hyvä. Hieno. On se särki. Ei kun se on siika. Siika, jaa. Se on siika, laske siihen. Komea on kala. Otetaanko kuule lasilliseksi sherryä ton kunniaksi? Joo. No niin. Voi että. Pitäisköhän se tappaa? Ei, annetaan elää. On kiva puhalluttaa juoppoja. Me omme teidän sinivuokkoja. Hirvet saan irroittaa, meitä se virvoittaa, jos korkin saan kuivattaa. Sakkoja, isoja sakkoja, emme me pihtaile, ilosta annamme. Sakkoja, kaikille sakkoja, omasi tunnoutamaan. Kaikennäköisiä vehkeitä teillä näyttää olevan, mutta eipä näytä olevan tärkeimpiä, eli ei ole pelastusliivejä, ei ole ankkuria eikä melaa. Mutta kohta on sakot. Kysy, onks niillä kalastuskorttia? Onks niillä kalastuskorttia? Ei oo. Sen mä arvasin. Vessää puhalluttaa niin. Joo, mä menen puhalluttaa ne. Joo, teillä on 2,6 promille yhteensä, eli 1,7 mieheen. Joo, tästä on tulossa sen verran reilut sakot, että me lähdetään kahville nyt niitä ynnäileen. Annatko tuon sherrypullon tuolta kylmälahdakosta? Te ette liiku sitten mihinkään ja odottelette tässä.
No niin, olisiko katos mitä tuli uunista? Onko se vähän pienentynyt tuo uunissa? Aina kuumassa vähän nahistuu. Voi sua. Ja tos vehkeet sitten. Hyvän näköistä. Oletko koskaan ajatellut ryhtyä hävittäjälentäjäksi? Ostamalla tämän torjuntahävittäjän uskomattoman halpaan 60 miljardin kappalehintaan olet mukana projektissa, joka tekee sinusta hävittäjä S. Eikä siinä vielä kaikki. Pilotit ovat perinteisesti kovia naisten miehiä. Pitäisikö soittaa? Anteeksi elokuvan keskeytys, mutta sponsorillamme on jotakin sanottavaa. Osama på svenska, ursäkta, oss men sponsoren har någonting att säga. Tää on Pastirol-päivä, päivä joka muistetaan. Näin. Äskeisen mainoksen tuloilla kykenimme kustantamaan seuraavan kohtauksen. Olkaa hyvä. Varsågod. Katsojat, jokaisessa kunnianhimoisessa suomalaiselokuvassa näytetään tietenkin tissit, ole hyvä. Loppu tekstien jälkeen hieman lisää tissejä. Jotta elokuvan tekijöitä ei pidettäisi sovinisteina, tässä hieman silmänruokaa naisväelle. 4000 vuotta sitten Hellaassa nuoret miehet kokoontuivat kilvoittelemaan seuraavissa lajeissa. Paini, kiekonheitto ja keihäs. Naisia ei päästetty stadionille, koska urheilijat olivat alasti. Kyllä muuten sotiminen on parasta hommaa, mitä mies voi tehdä housut jalassa. Se on totta. Ja jääkiekko on toinen. Meidänkin kyllä on semmonen joukkue kuin Kangasalan Voitto. Sitä ruukas valmentaa semmonen aika tyrnä äijä, Esko. Mä muistan, kun ne lähti yhteenkin peliin. Hyvät herrat, edessämme on jälleen uusi kausi ja uudet kujet. Emme saa antaa viimevuotisen kutosdivariin putoamisen masentaa mieliämme, vaan lähdemme tämäniltaiseen otteluun rintakaarella ja voitto mielessä. Joukkueemme on saanut hieman ulkomaalaisvahvistusta. Alaskan varmiliikasta varsinainen kynämies Mr. Beginning. Hello everybody. Tämän iltainen taktiikkani pohjautuu Napoleonin ja Hitlerin sotasuunnitelmiin sekä myös Raatentien taisteluihin. Me emme lähde turhanpäiten hyökkäilemään vastustajan alueelle, vaan annamme kiekon heti aloituksesta vihollisille. Siirrymme kilpikonna puolustukseen. Ja kun vihollinen lähestyy omaa siniviivaamme, hyökkääjät luistelevat laidan kautta ja iskevät vastustajan selustaan, mielellään poikittaisella mailalla. Tällä välin puolustajat lymyävät piilossa maalin takana ja näyttäytyvät viholliselle vasta, kun he saavuttavat meidän maalialueemme. Mikäli ne kuitenkin saavat kassin, läski Salonen vaihdetaan luukulle. Onko kysyttävää? Antanko mä sulle muuten, Esko, ihan oman urheilujuoman? Ei tarvi. Hei kuule, älä pistä Kalle enempää, se on koko Vilmon viimeinen teippi. Juu, oo ja piisaa. Niin, hoidetaan homma kotiin. Näytetään ne. Laidat kiinni, kypärä päähän, poika. Hyvä meidän. Pyritään ensin. Raipe on auttaa. Hyvä sun. Ei sun mennä jääviä. Good ice hockey. Yeah, fuck. Thank you very much. Let's fuck! Hey, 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 hey. Hyvä jätkä, kiinni vaan. Parturiin huomenna. Tää on meidän peli. Ota kiinni!
olla turhasta maksaa. Yeah, let's fuck. Yeah, thank you very much. Yeah. I kill you! Mene! No niin, taas. What? Hey, Mr. Referee! Mr. Referee! Mr. Referee! It wasn't my fault, it was the other guy. Real pleasure to meet you. Juu, Pat. Thank you very much. Miten on, Raido? Pitäisikö laittaa luikkariin lisää teetä? Anna juomaa. Simo. Hei, siellä on kuulemma mulle puhelu tuolla. Selvä. Is everything all right with your equipment? Yeah, eli siis varusteissa. Yeah, shit man. Yeah, perfect. Thank you. Shit man! 05, siitä 5. Suomi-poika nousee. Muistakaa syväri, Raateen tie. Se Oolannin sota oli kauhia. Sulla oli taas sun piruuvit löysällä. Tää on nyt isoimmillaan mitä voi olla. Kokeiles. Hyvä on. Onko? No se on, mä arvasin se. Katso Raipe, mä smikrasin sulle oikein kunnon kouru. Siellä voi vaikka parista ajaa. Fuck the shit, come on! Hei, alas. No penalties anymore. No penalties, yes? Ei jäähyjä. Ei jehuje. Yes. Coach, thank you very much. Ole hyvä. Hyvä meininki. Rauhoitutaan sitten. Seepräksä näin sua potkumaan! Maalle tulee säännöllä, mä näytän sen äänen. Tuo kuppisokea pöllöt on aina. Se oli potkumaan menossa. Maali. Näetkö sä minässä? Mikä merkki on? Meininki hyväksytään. Hyvä meininki on. Nyt loppuu hyvä meininki. Alas. Pössä irti! Saadaan vaan meininkiä. Hei, beginning, toi 99 tuolle tapas. Älä nyt sitä olla. Sure, coach. Katsotaan vähän, kun Alaskan poika painaa. Hey, coach, what you doing, man? Hyvänä on vuosisuolo. Yeah, that's my wife. Me sitten. That's my wife, man. Aapina, sä nyt turpaastua äsken. You, man. Hey, come on, coach. That's not fair. Hiljaa! That's not fair! Erotettu! Fire! Summanen Miikka, sut on erotettu, sä oot yli-ikäinen muuten. Helveden perässä koppiin! Joo, se käy toi Esko sen verran kuumana nyt, Raipe, että kai se on parempi, että säärin lähdet tonne päin. Otatko Jonna napsut? Saat tohon merkkiä, asti saat vedees. Ei sitten. Mä olen itse. Mä saan muuten seistä käsilläni. Haluatko nää? Chiika.
Thank you very much. Oh, honey, please help Joanna. me. Yeah. Let's go home back to Arkansas. Yeah. Ei ota ämmäs ja apina ja mene takaisin Alaskaan. Sä meni homma hoidossa. Sä rupee olemaan tältä jolla. Mä muutan Poriin ensi vuonna. Mä Porin karhuja vaan mentin. Se on homma. Se on hidu. Kukkuu. Miten sapina lauma? Ihme hommi, Samri. Miten? Esko, eikö olisi parasta, että lähtisis kotiin? En mä voi, mun peli kesken tuolla. Väinö, vedetään sormenkoukkuun. Juu ei. Sano mies kentälle! Istukaa hyvä helvetin kupeksi. Mene nyt Salonen, Esko, hei, älä jäämme sinne. Nyt mene kentälle. Harlaa mun perron Mihailo. Palo minä mies. Mitä hätä on? Mene sano. Loppu tuli. Voi Esko. Ei se mitään. Ei se mitään. Et sä liivonut. Salonen maaliin. Salonen maaliin. Kansanurokkaan. Nyt se on. Jätkät, mitäs pidätte meidän uudesta keittiöstä? Näissä olosuhteissa aika helkkarin hyvä suoritus multa vai mitä? Tää on vähän ikävä sanoa, mutta tää on kyllä mun mielestä vähän tekemällä tehty. Ei oo mun makua. Eikä muu. Jaha. No tänään kuitenkin mä ajattelin, että syötäis kevyesti. Tässä on kauden salaatti, kraavilohi ruusuke, jälkiruuaksi mansikoita, kirsikoita, marenkipedillä ja... Luuletko sä perkeleen jätkä, että me tämmöisellä kaniruualla jaksetaan sotia? Saateri, minkä räiskeen ootte järjestänyt. Yrittivät heittää mua toisella muusinuijalla päähän, mutta sain viime tipassa kiinni. On mikään nälkä, mä lähden varttiin. Toimittaja oli Mauno Ahonen, Yleisradio AB. Toimittajalla nälkä, täällä olisi pöytä katettu. Jaa, no kyllä mun pitäisi joku paskaraportti räksäyttää ilmoille, mutta mikäpä siinä. Jahas, täällä onkin kaitettu aperitiivit jo valmiiksi. Sille rempsis. Ruppiino Chianti, 11,6 volttia. Jumatsukka jätki on tällä ruokaa kuin kaanaa häissä. Jeesus vaan puuttuu. Luonnollisesti. Täytäs mitä sä luet siellä korkkareitako? Ei, kun mä tässä yritän vähän opiskella. Yes, so. Aika on perjantai. Emme ole vielä lomalla. Hyvää huomenta. Banaani Kärpäsen tärkeyttä perinnöllisyystieteen alalla. Ei voida koskaan yliarvioida, Sami. Tsekki munkki Gregory Mendel, jota ei tule sekoittaa myöhemmin vaikuttaneeseen Mengele-nimiseen veitikkaan. Hyvä perse! Oli herneiden ja kärpästen mestari, Sami! Kirjataan tärkeimmät termit.
Mitoosi ja meijoosi. Mitokondrioosi. Zygooti. Konjugaatio. Hede Sami mittani on täyttymässä. On haploidinen määrä kromosomeja, jotka yhdynnässä muuttuvat diploidiseksi, Sami! Höh! Mä oon ollut ihan kiltisti koko ajan. Se on toi Keinonen. Poistu luokastani! No, Spiini koko ajan ruksuttaa noita vehkeitä. Ulos! Ulos! Jes, erota se. Hyvästi tuulenpesä. Keinonen! Miksi tällä kärpäsellä on punaiset silmät? Se on varmaan hirveässä kankkusessa oleva kommunistikärpänen. Niinpä. No, Sakari Östermalm, miksi tällä kärpäsellä on keltaiset siivet? Sakari, kai sinä vaan nuku. Sakari Östermalm, miksi kärpäsellä on keltaiset siivet? Hei Chica, soikkeli. Hei höynätys käymään täällä, niin puhutaan vähän höynistä. Hei soikkeli, mitä meillä on puukässyssä, mitä Vanessaalle kuuluu? Tänään on perjantai. Sulle pitkä perjantai. Tuskaa. Hei höylä! Viittikö tulla tsiikaamaan edellinen työ? Niin, että mä en ois tuossa sellainen niin kuin yllätys tai niin kuin... Joo, mä pidän yllätyksistä. Voinko mä Höylä sun mielestä viedä tää jo kotsaa? On mun mielestä aika valmis. Voi kuule Sami, luuleeko että se kopparainen mahtuu tästä sisään? Pitääkö sen sisäänkin mahtua? Mä se tulee vaan ulos. Hei, se kuule kello soi jo. No joo, Kotios sen joo. telkän pönttö. Hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Niin, että silvuplee vaan, että kiitos. Soikkeli on hyvä ja odottaa siinä. Jep. Jaha, pojat on tehnyt kaloti. No, ei varsinaisesti. Tämähän on hieno. Kukas tuo? Se on metallitöiden opettaja. Ei vaan ainakaan, se on kumia. Tässä kansi pois. Onpa hieno sisustus. Todella hieno. Onko tämä lepardia? Ei kun kepardia. Jaha. Nelipistestereot. Joo, minulla on autossa samanlaiset. Niin olippa siis on. Keskellä on ristiselkätuki. Soikkeli on hyvä ja kokeilee. En minä taida. Harri menee nyt. No jos minä... Olkaa hyvä. Jos mä kokeilen. Sehän on kun opettajalle tehty. Ihan sopiva. Kokeillaan. Tuo on hyvä. Tietääkö opettaja, kuka oli Houdini? En tunne. Se on hyvä. Jep. Soikkeli, valmistaudu taiden nautintoon. Täältä tulee meidän demo. Tuleva kesähitti. Tuomiopäivä. Päättymättömällä kasetilla. Päivää.
on jälleen raskas työviikko. Se ei ala kuitenkaan kovin valoisissa merkeissä. Kolkuttaako kenenkään omaa tuntoa? Pidetty puukäsitöiden opettaja Harri Höylä Soikkeli on ollut teljettynä puukäsityöluokkaansa. Mutta annetaanpa Harrin itsensä kertoa tapahtumien kulku ja syylliset. Olin perjantai-iltapäivänä viettämässä viimeistä käsityö. Kun kaksi nimeltä mainitsematonta Henkilö! Kun Harri pystyy kertomaan, mitä tapahtui, rangaistaan syyllisiä. Seuraavaksi perinteisen viikonalun aamuhartauden pitää meille pidetty uskonnon ja liikunnan opettaja Sampo Ekman. Kun minä tänä aamuna tulin kouluun, minä katselin kuinka pieni orava keräsi käpyjä varasta. Silloin minä sanoin itselleni, katso Sampo, näin on myös meidän ihmisten elämässä. Meidän tulee kerätä elämän käpyjä elämän varastoon. Ja aamuhartausmusiikin meille esittävät Sakari Östermalm ja Pertti. Kiitos. Siisti asu. Tämä meidän biisi tavallaan liittyy noihin elämänkäpyihin. Tavallaan. Sen nimi on Tuomiopäivä. Galaksikki räjähtää ja Keinonen laskeutuu rankaisemaan kaikkia. Uurano nousee haudoistaan. Keinonen vapautuu raudoistaan. Tuomiopäivä! Tuomiopäivä! On Keinosen nimipäivä! On tuomiopäivä! On tuomiopäivä! Pertin nimipäivä! Se oli Flick Flack-sarja tämän tunnin aiheena. Vaikka liike on hyvin yksinkertainen, meidän pitää muistaa, että se lähtee lantiosta. Koska pelataan pesäpalloa. Ei kevätlukukaudella, nyt harjoittelemme Flick Flack-sarjan. Ensimmäisenä aloittaa Sakari Östermalm. Ja Pertti sitten. All right. Elikkä liike lähtee lantiosta. Todellakin. Ja syvältä. Joko pelataan pesäpalloa? No niin, Pertti, se on parasta sun unohtaa nyt se Flick Flack. Keskity trekkiin. Tämä on myös lantiolaji. Ja anna mennä. No, älä jarruta. Vieläkö pyöritetään Keinosta vai pelattaisiko jo pesäpalloa? Häh? No niin, eiköhän hitaimmillakin ala olla jo valmista. Ja kukahan tulisi kääntämään tämän lauseen taululle?
Heinosen Pertti, ole hyvä. Mielelläni, opettaja. Ja sanoppa sinä, Sami, 2 eri tavalla hevonen, joka juoksee. Hesten Springer, hösten on ainakin 1 ja en mä toista keksi. Voisitko sinä, Sakari, auttaa Samia hiukan? En häst som springer tai samasta aihiosta käyttäen participin presenssiä en springande häst. Oikein hyvä, Sakari. Ja Pertillähän alkaakin siellä olla jo valmista. Kyllä vaan, opettaja. Ja alte färdig här. Ja lausehan kuuluu jo osapuilleen näin, että laajat, yhtenäiset, suorakaiteiset väripinnat ovat kieltämättä hyvin mondriaanisia osamma på svenska. Osamma på svenska. De båda enhetliga rektangulära färgytorna är onekligen mycket mondrianska. Raden av färgade bollar på ridåns överkant påminner om Mondrians New York-period. I denna neoplastiklika komposition har det enda använts kända medel typiska för 40- och 50-talets konstruktivister och konkurrister. Justiin niin. Voisitko vielä kirjoittaa, että ompelijat ovat hitaita ja voihan hohtimet? Voihan hohtimet. Ja kotiaineiden vapaaehtoinen palaute välittömästi tunnin päätyttyä. Ja Samilla on sitten sitä tukiopetusta huomenna. Tack så bra. Sakari oli kirjoittanut avaruussukkuloiden polttoainejärjestelmästä. Se oli oikein hyvä ruotsia, mutta jotenkin liian tekninen aihe. Kuitenkin 9,5. Onko opettaja naimisissa? Voi Sakari, ne ovat minun yksityisasioitani. Minä en tiennytkään, että Pertti on tuollainen romantikko. Aivan ihania runoja. Varsinkin tämä Din blåa ögonskul oli aivan ihastuttava. Se on opettajasta. Siitä, että uskaltaa tuntea 9,5. Mua jännittää aivan sairaasti. Mä oon ihan rakastunut. Hei Tsiikaan, mä teen opettajalle taas se servettitäli. Se on täydellinen. Hei nyt se tulee. Nyt se tulee. Voi Vitalis. Mä annan sille elämänkäpyjä. Opettaja! Opettaja! Karua! Voi elämän karuskävyt, ne on sairainta, mitä mä oon ikinä nähnyt. Käyttiin siinä aika raskas ihmissuuden läpi, vai mitä? Yllättävän hyvä teksti muuten teit siihen tuomiopäivään. No, ei se oo paskempi se sun melodiasta. Niin, no kouluviisaus ja elämänviisaus, nehän ei koskaan kulje käsikädessä. Tässä on ihan elävä esimerkki siitä. Lukse yrittää ihan tosissaan läpi. Siinä on Kari yksin. Minä siellä. Älkää pitäkää mitään kiirettä takaisin. Ei täällä mitään pysty juomaan, kun täällä pöllöä, niin... No, otetaan sitten päätöstä. Kiitos lähtee. Hyvä se on näinkin. Mikä siellä paukkuu? Tiepperikele, se on nyt piru irti, kato. Varsinainen päällikkö. Aika paha piste. Nyt se perkele tulee, me hakee sinne. Voimaan se hakee. Te meillä on pateja. No missäs ne on? Jäi kotilos sängyn alla. Tervetuloa
Samettiselle Kalevi Härmä, front to front, eli rintamalta rintamalle, viihdytyskiertueelle. Tämä seuraava kappale saavutti suuren suosion tuolla Luxemburgin puolella. Sen nimi on Olen tullut takaisin. Diskon valot majakkana laivaani mun ohjaa. Luotsia mä kaipaan, mun kali raapii pohjaa. Nurkasta sut löydän takaa pyöreän pöydän. Iltani kuuma ja kappale tää. Meidät tänä yönä yhteen yhdistää. Eli plagioi diskobiisin. Hän teki comebackin, vaikkei koskaan missään ollutkaan. Kalevi tunnelman toi. Härmä ja urku soi. Terveisiä kotijoukoilta. Käskivät tuoda teille tällaisen videokasetin. Siellä on varmasti jotain jännittävää katseltavaa. Thanks. Meillä oli täällä huone varattuna viikoksi. Nimi? Maakanen. Herra ja rouva Maakanen. Maakanen. Huoneenne ei ole vielä valmis. Te voitte odottaa tuolla talvipuutarhassa, niin minä tarjoilen sinne sherryä. Kivahan tää. Kaadoin morsiammeni aavistuksen verran enemmän. Miksiköhän me emme pääse jo huoneeseen? Koska sinne tulee lakaisat. Te olette taas myöhässä. Hirme, anteeksi. Mutta kunnantalon siivouksessa vierähti useita tunteja ja... Älkää selitelkö! Siivotkaa morsiusviitti. Nopeasti. Nopeasti! Noas. Tässä tää morsiusviitti nyt sitten on. Otto! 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 Kappas vaan, siellä on rotta. Rotta! Niin, rotta. Rotta! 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 Älä Werneri, purista rottaa kovaa, siltä lähtee henki. Kissa! Niin, kissalta lähti henki, kun sä puristit kovaa. No eikös me ruveta töihin? Otto! Werneri, lakasepa sängyn alta. Joo. Mikä se oli? Ei mitään. Rauhoitu, rakkaani. Otin vapauden tuoda lisää sherryä. Meillä on nyt happy hour.
Ehkä ei enää lisää serriä, mutta voisimmeko tilata päivällistä? Viinikukkoa. Meillä tarjoillaan maakunnan parasta viinikukkoa. Jätän kuitenkin nämä sherryt, eikä ne maistuvat myöhemmin. Katsos, kukkoseni. Sinusta tulee morsius pari ateriaa. Nimittäin muistoateria. Voisimmeko jo päästä huoneeseemme? Käydään katsomassa. Onko tuo laukku kovin raskas? Ei ole. No, sittenhän minäkin olisin voinut sen kantaa. Se on tämä. Herrasväki on hyvä ja tekisi hyvin. Otin vapauden tuoda unohtamanne sherryt. Kiitos. Asettakaa ne tuolle. Mainiota. Muuten, onko täällä mielestänne kuuma? Ei ollenkaan. Niin ei pitäisikään. Täällä on kyllä siistiä, mutta ehkä me voisimme kuitenkin hieman järjestellä paikkoja. Mainiota. Werneri. Lasitavaran kanssa pitää olla varovainen. Mene katsomaan. Mene. Onpas pölyinen kattokruunu. Kipaseppas Werneri hakemassa ämpäristä kristallikiilosta. Ämpäri. On se nyt kumma. Haepas Werneri Harria. Harria. Vai viinikukkoa? Viinin maku pitää olla silloin paksu, purskahteleva ja verinen ehkä Harria.
Otto! Otto! Kastes, hento ja iloinen. Ei. Lupas tänne. Se poika siellä ylhäällä, niin se on Juhani. Se on isännän pikkuveli ja isäntä pitää sitä häkissä sen takia, kun se on vähän niin kuin säkin. Se on vähän erikoinen. No, älä nyt itke. Vahva ja verinen. Tämä on sopiva. Irti tapperista! Harjoittelemme sopaan ja iltapäivän ratuksi. Älkää selittäkö! Ettekö te näe, että lattiat ovat vielä kuuraamatta? Toimikaa! Turkanen sentään. Sherry ei tunnu vaikuttavan, joten kohtalo puuttuu peliin. Vai sillä tavalla? Te ette siis juoneetkaan sherryjänne. Mäntysuopa on loppu. Hyvät ystävät, rakas vaimo. Nyt kun paha on saanut palkkansa ja petomainen isäntämme on kuollut, minä haluan kiittää teitä kaikkia. Sinua, Juhani, haluan onnitella vapautumisesi johdosta. Sinulla on elämä edessäsi ja sinusta voi tulla vielä vaikka mitä. Vaikka kirjailija. Otto ja Werneri. Kiitos. Te pelastitte henkeni ja nuoren liittomme. Muutama sananen. Otto! Itseni ja Wernerin puolesta voin sanoa, että isännän poislähtö oli myös meille suunnaton helpotus. Vielä yksi pyyntö. Nuoren lemmen katsominen tuottaa meille suunnatonta mielihyvää. Voisitteko suudella? Jätkät! Mun mielestä tää sisustushomma rupeaa nyt olemaan valmis. Mä oon ainakin helkkarin ylpeä. Mitäs mieltä te ootte? Mulla ei oo enää mitään mielipidettä. Kari? Aivan sama. No mitäs sanoo toimittaja Ahonen? Mauno! Just. Mitä mieltä oot kämpästä?
No henkilökohtaisesti en kyllä pidä sitä, paitsi tää sun pintaremonttis tulee vähän myöhässä, niin radion mukaan tää sota loppuu 3 sekunnin kuluttua, eli juuri nyt. Onks tää nyt sitten ollut ihan turha reissu? Älä nyt masennu, kyllähän sodalla on hyväkin puolensa on, nimittäin sehän työllistää sotilaita, asekauppioita, karsii roskaväestö ja kyllä perseen sutimella suomalaisilla puolustettavaa on. Kato Juha Mieto, Piimä, Ahvenamaa, Ruotsi, Norja. Nyt tuli muuten hiljasta. Suomen Yleisradio, Mauno Ahonen. Kuulet sä, Jarkki? Et sä viittis käydä Sivasta hakea yhden sixpackin. Mä tuun varmaan seuraavalla lennolla. Saa koneesta teräviä, mutta aamuksi. Just. Juostaan kaurapellolta. Juostaan ja aseet riisutaan. Sinne taivasvaloa haudataan jo rauta ruostumaan. Auringon kukat jäävät, nekkeltaan kultavalon valkoinen. Uskottiin oikeisiin ja vannottiin, mutta turhaan väsyttiin. Voitettiin, vaiko hävittiin, kelle kellot soivat nää. Voisinko pystyyn nostaa pää? Juostaan kaurapellolta. Juostaan ja aseet riisutaan. Vuotaa sinne taivasvaloaan. Haudataan jo rauta ruostumaan, sillä valo on nopeaa. Auringon kukat jäävät, nekkeltaan kultavalon valkoinen. Alastomat sielut jäävät, siis juodaan nuori viini vapauden. Auringon kukat jäävät, nekkeltaan kultavalon valkoinen. Alastomat sielut jäävät, siis juodaan nuori viini vapauden. Auringon kukat jäävät, niin pieneks kuihtui suuri ihminen. Alastomat sielut jäävät, taas käytiin loppuun sota viimeinen. Juman kautta, mitäs perversejä täällä vie pyörii? Täällä mitään tissejä enää näytellä. Huskot jo.